Iso Haapasaaren luontopolku on hienoimmillaan alkukesän aamuina, kun lintu- ja laulukonsertti on kiivaimmillaan ja puut on hennon vaalean vihreitä. Alueella riittää kuitenkin nähtävää ympäri vuoden. Tässä luontopolun alkupään lähellä on tosiaan autoille sitten muutama pysäköintipaikka, mutta tänne kannattaa tulla myös julkisilla, että tuossa Haapaniemen päätepysäkki, S1 päätepysäkki on noin puolen kilometrin päässä ja siitä on hyvä tänne tulla. Iso Haapasaaren metsät ovat lehtipuuvaltaisia. Ja vaikka Haapasaaressa ollaan ja haapaa täällä kasvaa, niin pääpuulaji on kuitenkin rauduskoivu. Metsät on hyvin reheviä, lehtomaista kangasta. Ja mutta ihan tuolla pohjoispäässä on sitten karumpaa männikköä ja siellä on jopa pieni kalliojyrkänne. Tämmönen lehtipuuvaltainen metsä on tikkojen valtakuntaa. Paljon kolo- ja lahopuuta. Täällä Isossa Haapasaaressa on meidän peruskäpytikan lisäksi useampi pikkutikkapari, valkoselkätikka, harmaapäätikka ja palokärki. Tässä luontopolun varrella on 9 perinteistä luontopolkutaulua ja 10 tämmöistä runotaulua, jotka on saanut inspiraationsa tästä Iso Haapasaaren luonnosta. Luontopolulla ei ole talvikunnossapitoa, mutta yleensä täällä on talvellakin sen verran kävijöitä, että polun kyllä pystyy kiertämään. Täällä saaren länsirannassa on nuotiopaikka ja tänne tulee semmonen aika helppokulkuinen polku. Tuolla vähän pohjoiskärjen tuntumassa on sitten jyrkempää, enemmän korkeuseroja ja polkukin on paikoin vähän vaikeampi kulkuinen. Tämä Iso Haapasaarihan sijaitsee täällä Pohjois-Päijänteellä. Ollaan Haapalahdella, Jyskänvuoren ja Haapaniemen välisellä alueella. Tämä luontopolku, joka tämän Iso Haapasaaren kiertää, on noin 3 kilometriä pitkä.